Ja hei kaikille, tervetuloa tänne Schleberin koulutustilaan. Esittelen teille tänään Miniliten. Minilite on kone, kuten nimikin jo kertoo, kevyt. Kevyempi versio, tarkoitettu työmaakäyttöön, jotta sitä on helppo kuljettaa ja ottaa mukaan työmaalle. Me aloitamme ihan tavallisella terällä ja jatkamme sitten ohjelman läpi. Näytän teille eri segmentit, miten ne voi irrottaa, miten ne voi purkaa, jotta kuljetus olisi helpompaa. Kone käynnistetään täältä alhaalta. Nyt olen jo kytkenyt virran päälle. Olen nyt valmistanut tähän materiaalia etukäteen, mikä on myös tarpeen tämän koneen kanssa. Koska meillä ei ole tässä leikkaustyökaluja kiinni, täytyy pellit esileikata pituuteen ja leveyteen. Nyt olen tuonut toisen kasetin paikalleen ja lukinnut sen vain paikoilleen ja olemme jo valmiita tuotantoon. Siirrän ohjauspaneelini tähän, jotta käsittely olisi helpompaa. Ja nyt meillä olisi jo ensimmäinen saumapelti valmiina. Vakiomallinen saumapelti, päällekkäinen päällekkäisenä, kuten sitä yleisesti käytetäänkin. Samaa voin tietysti tehdä myös valmiiksi valmistamillani saumoilla. Tässä tapauksessa viisteellä savupiippuja, päätykolmia, aumakattoja ja niin edelleen varten. Tässäkin minun täytyy tietysti ensin kiinnittää materiaali uudelleen. Ja näin olen tietysti saanut myös päätykolman tai savupiipun sivun tässä tapauksessa tällä tavalla valmiiksi. Tämä on se yksi osa, kun mä teen vakiomallisia saumoja. Mä voin tietysti tehdä myös kartiomaisia saumoja ja minulla on siihen mahdollisuus, en ainoastaan purkaa konetta ja ottaa sen mukaan työmaalle, vaan myös kääntää kasetteja. Kasettien kääntämisen etuna on, että mä voin silloin seistä paremmin toisella puolella, työskennellä paremmin ja käsitellä sitä helpommin. Kerran irrotan, vedän kasetin ulos. Tässä voin nyt avata moottorini lukituksen ja voin myös irrottaa sen kokonaan, eli poistaa sen käytöstä. Nyt mulla olisi koko moottori irti. Mutta jätetään se nyt paikoilleen, koska tarvitsen sitä vielä saumojen vetämiseen. Sitä varten käännän sitten vain kasetit auki, kunnes ne vapautuvat. Eli myös kartiomaiset saumat voin näin ollen profiloida tässä. Joko alapuolisena limityksenä tai ihan normaalina päällekkäisenä limityksenä. Teen nyt alapuolisen limityksen. Ja nyt minulla olisi alapuolinen limityssauma valmiina. Sama onnistuu tietysti myös vakiomuotoisilla saumoilla. Yläpuolisena limityksenä tai yläpuolinen. Kiitos paljon.
Seuraavaksi puramme koneen niin kuin se pitäisi purkaa, jos haluaa kuljettaa sen yksin esimerkiksi henkilöautossa tai bussissa. Tätä varten otan vain lavan päälle. Heippa. Joten nyt olemme purkaneet koneen osiin, jotta voimme kuljettaa sen rakennustyömaalle, kuten mainittiin, autolla ja bussilla. Ja voimme myös irrottaa rungon uudelleen tästä, jotta meillä on 2 osaa.